No niin, nyt kymäläisesti tunin tiimi, hyvää iltaa. Jatkamme tässä asentajan Pesosen kanssa viimeistelemme Astran viritystä 2000 vuosimallin Astran Vakoon 1.8 tuplaturpa. Ja tätä peltipakosarjaa ruvetaan laittamaan. Jos se tästä vielä edisti, koska autohan on täysin muuten jo tuunattu. Tämä on. Teemme poistaa. Tehot pitäisi nousta sinne 180 hevosvoimaan. Erki, nyt lähtee ensimmäinen kumi pois. Ja se kumea se autossa pitää olla. Ei aika tuon kohon. No niin, jatketaan me kohta. Ai niin. Johonkin se pesoni hävis tuota. Täällähän se on. Mitä? Mieluni äsken, mihin siellä hävisit? Katso, täällä on putki. Katso, etuputki, jota on painatettu päälle. Niin. Nyt minä tiukkaan täältä vielä tänni, kuule. Siihen koko putke. Laitoit mie edes kerran huomata, kun... Kato tota liitosta. Tässä on nää jousetkin. Tää ei käy kunnon. Nyt se alkaa olla, kun kierre on lopuissakaan puristaa tuonne, niin... Nyt se on hyvä. Pesoni, mitä sä olette tästä sitten? No vittu, kato tätä itse näin nyt, kun tää on ihan vittu, tää on tällainen syöpy nyt tää ja entinen. Niin, ja se vähän on tästä... Kato nyt. Hitsaamalla tulisi hyvää. Vittu, kyllä mietän pystytin kolemaan. Tää pitäisi vähän laikata ekana auki ja kaikki liitokset ja sit hiottaa tätä. Tästä voi vaan täppäämään tuosta. Että tällainen tapaus nyt.